Mä innostuin niin paljon tosta ylimmän laatikon kuvaamisesta, että mä nostin heti toisen hyllyn Helmeristäni. Ja ajattelin, että kuvataan samaan putkeen nyt, vaikka en heti julkaisiskaan blogissa, niin että mitä sieltä löytyy. Siellä on, enimmäkseen siellä on KB-simmerit ja tsojat. Sitten siellä on vielä tää tämmönen lokeroinen, muovinen boksi, joka joutuu varmaan kohta ottaa pois, koska tänne ei mahu enempää. Ja mulla on tässä vieressä itse asiassa uusimmat I Love Me-messujen tsojat, jotka pitäisi sinne mahduttaa kohta. Siellä on Maria Luisa, Dahlia, Pixie Dust lakka. Ja sitten on tämmönen valkoinen, missä on hopeista glitteriä. Ja olisiko valkoistakin myös Luna. Tähän mä ihastuin tosi paljon, vaikka en ollut aikaisemmin noterannut missään netissä koko lakkaa. Sitä on mulla itse asiassa nyt kynsilläkin, jotka varmaan postailen kohta blogiin. Sitten on Piaf, Edita ja Feifei, jotka oli mulla eBayssä ostoskorissa jo mietinnässä. Mutta sitten löytyikin messuilta sopivasti ne. Sitten tässä on violetteja, 4 kappaletta on nyt tässä lokerossa. Siellä on Pixie Dust Stevie ja Zara. Siinä on kultaista shimmeriä. Vähän tummempi violetti shimmeri ja Lotus. Aurora, tosi kaunis hologramminen. Näkyy tietysti vähän epätarkkana tässä videossa. En ole valitettavasti käyttänyt vielä, en tiedä miksi. Sitten on vielä sojaboksi. Täällä on Pixie Dust ja Dara. Oranssi. Tomoko. Prinsessalakkani. Carter, jota en ole vielä käyttänyt, mutta tosi kaunis. Cheetah. Täällä mä ajatellut, että täällä voisi tehdä vaikka joulukuusia kynsillä, jos osaa jollain tekniikalla. En tiedä miten. Tuna, tummanpunainen. Kaunis kuin mikä. Sitten on tossa Bobby ja Tinslew. Kullan värisellä simmerillä, tossa on hopeeta. En ole näitä käyttänyt vielä. Ei ole mun ehkä niinku suosikkeja, mutta täytyy nyt antaa mahis. Rory, tämmönen vaaleanpunainen hentoo hopeista shimmeriä. Ei ollut vielä käytössä, mutta uskon, että tykkään. Juuri tollasesta pinkistä. Sitten on Yara, tämmönen, tulee vähän mieleen armeija ja oliivi tästä vihreästä. Siellä on sitten vaalean vihreitä, vai olisiko vähän kullaväristä jopa toi shimmer. Tosi kaunis kynsikoriste kirppikseltä. Sitten on Robin. Kynsiblokkejen miitissä vaihdoin tän. Olisiko se ollut Murmiksen kanssa? En ole vielä käyttänyt, mutta tykkään sävystä. Charla. Tälle löytyy dupe. Wet n Wildin lakoista, ihme kyllä. Tietty mieluummin pitäisi sojaan, mutta olen miettinyt, että kannattaako sitä sitten pitää. Ginessa. Valkoinen. Helmiäisen valkoinen pikkasen hohtelee. Helmiäinen kuvaa aika hyvin. En ole käyttänyt vielä Jaguarin. Tämän mä samaisessa miitissä, mistä just puhuin, niin sain. Tää on Nail Cityn lahjoittama. Tykkään, oon käyttänyt. Samasta kokoelmasta taitaa olla, en muista kokoelman nimeä, mutta tämmösiä hupsista kevät pastellisävyjä. Blue. Tuo Tsusa. Tosi kaunis, yksi mun suosikeista sojalta. Otetaan sitten nämä randomit täältä. 3 Barrow London lakkaa Artful Dodger. Mun ensimmäinen ikinä Stokkalta, ostin sen, kun en tiennyt mistä muualtakaan sais. Oon lakannut ja oon tykännyt. Scallywag. Sisko taisi tilata jostain putiikista, kun mä ruinasin, että laita siihen 1 Barrow London mukaan. Ja en oo sitten vielä käyttänyt tätä. Maksoin sen kyllä itse hänelle, mutta tätä haaveilin pitkään ja koitin tilailla jostain. Two Fingered Salute. Sitten sen sain bronssista shimmeriä mukana. Sitten on pari pupaa, violetti ja sitten on tommonen näitte P2 lakko ja Ranskan eBaystä tilasin. Tää oli Tangerine Twist ja sitten oli Green Palm Tree ja Hot Berry. Näillä mä kesäkuussa teinkin yhden semmosen Bright-henkisen lakkauksen. Tuon Gina Tricotin lakko ja nämä mustakorkkiset. Tommonen hopea pinkki.
vaalea mintun värinen. Minttu ei ole mun väri välttämättä. Pitäähän sitä nyt olla yksi ainakin. Glitterlakka. Mä en jaksa näitä nimiä luetella nyt, kun mä en muista yhtään. Valkoinen. Tätä tuli oikein myyjä mulle suosittelee, kun kattelin niitä siinä. Ja sanoin, että vähän tätä valkoista mietin. Ja tää oli kyllä hyvä. Valkoistahan on usein aika semmosia raskaita koostumukseltaan. Sitten on tämmönen kultainen. H&M tuoksulakka. Omenan tuoksu. En oo käyttänyt kynsillä vielä. Sitten on KB Shimmerit vielä täällä. Ja tässä osa. Siellä on noi KB Shimmerin 5-vuotisjuhlalakkamerkki. Täytti just 5 vuotta, niin tämä The Great Beyond ja Would You Believe It, glitterlakka. Sitten on syksylakkoja, ainakin tää harmaa Turbulence. Siinä on vähän shimmeriä seassa ja Every Nook and Cranberry. Shimmeriä myös. Sitten jostain muusta kokoelmasta oli tää Sugar Plum Fairy. Siellä on vähän isompaa vihreätä viinipunaista glitteriä seassa. Kaunis on, ei ole ollut kynsillä vielä sekään. Grayscale kesän kokoelmasta. Vähän niin kuin toi L'Orealin konfettis, mutta pikkasen erilaisia glittereitä. Violetti. Iris My Case. Kiva nimi, kiva lakka. Tommonen oikein pastellivioletti. Pientä hentoa glitteriä sitten. Joku mä tän nostin tuoksulakka. Candy Cane Crush. Semmonen piparminttu tuoksu. Jännästi kun katsoo pulloreunaa, niin se alkaa tosta vähän niinku kellertämään, mutta ei kai se haittaa. Sitten on Squared Away. 4-mallisia. Väri näkyy aika hyvin glittereitä. En oo varma, onko toi mun mikään suosikki. It's Radical. Tämmönen marjaisa, vähän niinku mustikkaa vadelmaa. Hologlitteriä. Nättilakka. Ne oli sieltä. Sitten on kesän Teal Another Tale. Vähän tämmönen duokromahtava. Se väli näyttää violetin, nyt taitaa olla enemmän vihreä tässä valossa ja tässä suunnassa. Tosi kaunis. I Got a Crush on Blue. Syvän sininen, isoja hologlittereitä. Sitten on Diva. Ihana. Hologlitter violetti. Vähän vanhempi jo. 24 Karat Bold. Täytyyhän nyt olla, kun on tämmönen oranssin rakastaja kuin minä. Siis en ole. We Three Blings. Tää on tosi kaunis. En tiedä miksi en ole käyttänyt. Pienempää, isompaa, tosi pientäkin kultaista, keltaista glitteriä. Bejeweled. Kirkas pohja. Kirkas pohja myös Rapper's Delightilla. Sama lakka, jonka just arvoin 1-vuotis syntymäpäivä arvonnassa. Tai 100 lukijan arvonnassa. Eekku voitti. Onnea Eekulle. Se on hieno lakka. Pastel Me More. Kirkas pohja, pastellin värisiä glittereitä. You Can Touch This. Erikoinen tämmönen, kuten näkyy. Ei oikein voi koko kynttä lakata tällä, mutta että on se ihan hauska. Syksyn värit. Pullossa Quantum Leaf. Tää on jo vanhempi. Olisiko viime vuoden syyskokoelman lakka. Sitten on tämän kesän Totally Tubular. Tämmönen tumma turkoosi, missä on violettia, sinistä. Näkyykin vissiin aika epätarkkana tässä kuvassa, mutta kiva näköinen lakka. En oo kynsiä vielä sillä lakkailu. Sitten on Rose Black. Valkoinen pohja, erivärisiä pienehköjä glittereitä. En aina tai usein tykkää kuvissakaan valkoisista indialakoista. Varsinkin jos on isoja, jotenkin tunkkaisia ne glitterit. Valkoinen lakka on yleensä vielä niin jankkia, että siitä tulee niin jotenkin karseen näköinen. Mutta tää on musta ollut ihan nätti, mitä olen nähnyt kuvissa, koska tätähän en ole vielä käyttänyt kynsillä. Mutta tykkään miltä tää näyttää. Siinä taisi olla nyt kaikki tästä boksista. Seuraavaan laatikkoon sitten taas. Mä otin tähän nyt, kun auringonvalo jo himmeni, niin tuon mun päivänvalolampu valaisemaan boksiani. Kiva, jos jaksoitte katsella.